2020-luvulla yhteiskunnallisia ongelmia eivät pyrkineet ratkaisemaan pelkästään puolueet. Yksi suurista trendeistä oli se, että yritykset pyrkivät ratkomaan niitä kehittämänsä teknologian avulla. Huoli ilmakehän hiilipäästöistä synnyttää uusia yritysideoita. Vapaaehtoisten päästökompensointien osto ja myynti helpottuvat. Tuohon aikaan oli yleistä, että esimerkiksi lentoliikenteen päästöjä kompensoitiin henkilökohtaisella maksulla sen sijaan, että olisi vähennetty lentämistä. No se lentojen päästöjen kompensaatio oli enemmänkin semmoinen kohtelias ele, mutta eihän se sitä vahinkoa korjannut. Vähän niin kuin Vatikaani olisi ostanut kuoropojille Happy Mealit Mäkkäristä. Se oli vähän niin kuin Ruotsin laivalta perheelle ostettu morkistoblerone, mut luonnolle. Pian kompensaatioyritykset tarjosivat mahdollisuutta korvata myös muita kuin ilmastohaittoja. Esimerkiksi vuoteen 2024 tultaessa jokaisella hotelliaamiaisella oli tarjolla minipossu, jota sai rapsuttaa, jos tunsi syyllisyyttä siitä, että otti liikaa pekonia. No mulle kiireisenä ihmisenä ehkä hienoin kompensaatio oli tämä, että sä sait taajama-alueella ajaa 120, kun maksoit sen kompensaatiomaksun. Sehän on sakko. Mikä? Sakko. Mikä? Sakko. Se mikä? Sakko. No mikä on? Suosittujen kompensaatiopalveluiden pankin räjäytti kuitenkin kotimainen ohjelmistoyritys, joka esitteli uuden innovaationsa luonnollisesti Slushissa vuonna 2025. So we asked ourselves, what is the one thing that you cannot yet compensate for? That's right, racism. Suomalainen Compenhate-yritys halusi siis tarjota suomalaisille mahdollisuuden kompensoida omaa arjen rasismiaan. Sovelluksella pystyi hyvittämään esimerkiksi rasistisen somekommentin klikkaamalla julkaisemisen yhteydessä kompensaatiopainiketta. Hienoahan siinä oli se, että se tyydytti monia niitäkin, jotka sanoivat, että mitään ei saa enää sanoa. Kyllä sai, mutta se maksoi 90 senttiä. Okay, quick demo. Picture this. You're on a bus and you get the urge to yell at some kids. Puhukaa suomea, perkele! Just grab your phone and just like that, racism compensated. Or as we say, compenhated. Compenhate-sovelluksesta tuli nopeasti suosittu. Sitä alettiin käyttää esimerkiksi suomalaisissa yrityksissä työhakemusten käsittelyssä. Kulttuuri- ja opetusministeriön rahoittama Vihajalanjälki pieneksi -pilottihanke on otettu innostuneesti vastaan pörssiyhtiö Relax Consulting Oyn henkilöstöosastolla. Mohamed ei todellakaan Copenhagen. Ja taas yksi Mohamed ei todellakaan Copenhagen. El Passir, mitäs luulette Copenhagen? Tämä säästää hirveästi aikaa, kun ei tarvitse enää keksiä mitään tekosyitä. Ja omasta käytöksestä on voinut ehkä jäädä pikkusen paha mieli itselle, mutta niin nyt ei sitten jää. Että kyllä tämä toimii. Joo, se tuotti heti ekana vuonna 48 miljoonaa euroa. Mihin nämä rahat sitten laitettiin? Ne laitettiin sen appin kehittämiseen. Sitten tuli tosi hyvä. Muistakaa puhua suomea, perkele! Compenhate-applikaatio jouduttiin kuitenkin vetämään markkinoilta vuonna 2027, kun kansanedustaja Sebastian Tynkkynen haastoi yhtiön oikeuteen. Tynkkysen mukaan rasististen lausuntojen hyvittäminen rahalla oli hänen alkuperäisideansa. Tynkkynen voitti jutun, sillä hän oli todistetusti kompensoinut omia rasistisia lausuntojaan sakkomaksuilla jo pitkään ennen Compenhaten keksimistä.